Nauti kylpylähoidoista kotona. Engedi-tuotteilla. Pääset aitoon spa-tunnelmaan omassa kylpyhuoneessa. Israelilainen Engedi tarjoaa korkealaatuisia ihonhoitotuotteita kuolleesta merestä. Kylpyllä, jossa on kuolleen meren suoloja, on hyvin suotuisia vaikutuksia ihoon, niveliin, lihaksiin ja mieleen. Engedi on kiehtova terveyden ja kauneuden hoitosarja. Huuhtele päivän kiireet pois Engedi-tuotteilla. Meiltä saatte myös Sea of Spa-tuotteita sekä laadukkaita avokadovoiteita. Katso lisää osoitteessa www.engedi.fi.